Morjesta. Mikä meininki, se on Petri tässä. Juhannus tulee. Juhannus tulee. Festarit on alkanut. Festarikesä on ihan pittu hirveässä haipissa. Just tultiin provinssista. Morjes. Käytiin katsoa vähän Cypress Hillia. Meillä oli kivaa. Missä sä olit? Oliko sulla kivaa? Meillä oli kivaa provinssissa. Mutta ei mitään, tää siis paska jatkuu, maailmankiertue jatkuu, Tuulos, Raumanmeri, Kalajoki, mitä vittu vielä. Niitähän on tulossa, Blockfestia, Samrappia, kaiken näköistä. Mutta se, miksi mä nyt tässä taas jauhan paskaa teille, on se, että mulla on teille yllätys. Juhannus yllätys. Kyllä. Mitä se on? Sitä mä en kerro teille. Siis eihän se sitten ole yllätys, jos mä sanon, että mikä se niinku sitten on, tiedätkö? Että se on yllätys. Onko se biisi? Onko se video? Siis sillai. Joo, no. Ja onko se uutta? No, se, on se nyt, no, katsotaan sitten juhannuksena. Se on mun yllätys teille. Olkaa tarkkana, pysytään tarkkana. Setit on edelleen kunnossa. Maailmankiertoa jatkuu. Mä en ole lähdössä mihinkään. Uutta levyä teen jo parhaillaan. Ei, mutta joo, juhannus yllätys. Pysytään linjoilla, internet on ihanaa.